No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Ennen kuin tuossa jatketaan tuonne varsinaiselle videolle, niin mulla tuli tämmönen kommentti. Se tuli sähköpostiin ja sitten se näkyy esikatselussa, mutta sitä ei näy missään tuolla julkisesti. En syytä tiedä minkä takia se ei näy, onko kommentoja itse poistanut. Toisaalta en ymmärrä minkä takia. Tämä on ihan hyvä kommentti koskien just yhtiövastikkeita, niin tämä meinaa, että ei asu ketään, niin ei kai yhtiövastikkeella paljon juhlita. Mutta sehän on niin, että suuri osa näistä asunnoista on myyty ihmisille, mikä tarkoittaa sitä, että ne joutuu maksamaan sitä yhtiövastiketta. Jotkut ehkä on jättänyt maksamatta, jos ei ollut rahaa. Muuten ihan hyvä pointti, ei siinä mitään. Eli tolleen lyhkäisesti. Homma on niin, että kun ne on, suuri osa on kuitenkin myyty, niin kyllä sitä rahaa pitää yhtiövastikkeista jäädä muuhun hommaan. No niin, tervetuloa taas videon pariin. Niin kuin lupasin, niin käydään kattoon Beach Roadilla ja Soipuokalla vähän iltatouhua. Täytyy kyllä sanoa, että ne on aika rumat noi punaiset valot, kun ne palaa koko ajan tuossa vilkun sisällä. Voisi tehdä vaikka silleen, että mä laitan ne tuohon jarruvalolle, että samalla kun painaa jarrua, niin sitten nää syttyisi palamaan. Pitää ensin käydä tuolla apteekissa. Ja nyt mä oon tosiaan huomannut, että tässä kypärässä, kun pitää kameraa, niin se suurin ongelma on toi, että ääni rupeaa kaikumaan täällä kypärän sisällä, kun visiirin sulkee. Sitä tuskin saa hirveästi muutettua. Voi sitä tietenkin kokeilla sillä karvahatulla, mitä se tuumaa. Vaikka se vähän kaikuisi tossa, niin, tai ei se nyt kaiju, mutta siis se ääni on semmonen, niin kuin olette huomannut. Muuttuu heti kun laittaa tuon visiirin kiinni. Mutta kyllä mä edelleen pidän tätä ääntä paljon parempana kuin sitä, että se kamera on tuossa edessä ilman minkäänlaista ulkoista mikrofonia. Ei siitä tule yhtään mitään. Tosiaan en tiedä minkälainen meno siellä Soipuokallakaan on tällä hetkellä. Laillisesti ei ainakaan saa alkoholia myydä missään, että se on sitten eri asia, jos ne jostain teekupista tai kahvikupista sitä kaljaa myy. Tossa tulee nykyään tarkasti aina katsottua, ettei vasemmalta tuu ketään, kun se yksi linja-auto sieltä syöksy punaisia päin kimppuun. Aika hiljaista täällä on perjantai-päiväksi tai perjantai-illaksi. No ei, täällähän vaihtuu vihreät sopivasti. Tämähän on oikein hyvä. Saas nähdä, kuka siellä on tällä hetkellä apteekkarina. Samaisella omistajalla on kaksi apteekkia tässä Pattajalla. Tää on vähän hiljaisempi, kun tää on täällä Soipuokan toisessa päässä, kun tää on enemmän tommonen falle-keskitteinen paikka. Niin, mutta se toinen on tuolla lähempänä Pattajanuaa, niin siellä on sitten paremmin noita paikallisia. Mennäänpäs katsoa, mitä tonne
Beach Roadille kuuluu. Mitähän täällä nyt arvotaan? Tämmöstä. Nyt olisi kyllä ihan hyvä aika käydä kävelemässä tuolla Beach Roadilla. Tehdä sieltä videoa niin kuin kävellen. Jotkut siellä on istuskelemassa. Mutta ammattilaisia ei näy kyllä kenaalemassa puihin täällä vielä. Katsotaan, kun paikat aukeaa, niin täällähän on sitten jo ihan erilainen meininki. On siellä kyllähän nättiä pyrstöjä tuolla rannalla. Jokos nyt saa Walking Streetille ajaa? No nyt saa ajaa. Ajetaanpa kulkaa sieltä. Mitä täällä Walking Streetillä nyt on? Aika hiljasta. Siinä on joku ruoka... Kannabisbaari oli auki. No niin. Kannabisbaari. Kaikki, mutta kyllä tää näyttää niin oudolta kuin... Oudolta, kun täällä ei ole yhtään ihmisiä eikä mikään paikka auki. On se. Soy blowjob. Nehän meinaa nämä kaapelit täältä vetää maan alle, mutta kyllä musta vähän tuntuu, että niitä kaapeleita ei saa. Tässä se on se palana. Ei kulikohan. Tämä se on. Vedetty pellit ympärille. Joo, toi se oli. Niin, en mä usko, että näitä kaapeleita saa tonne maan alle. Ennen kuin paikat aukee. Tai se ei olisi mitään uutta, että ne rupeis kaivamaan noita kaapeleita tonne maan alle silloin, kun Walking Street on avattu. Yhtään en ihmettelisi semmoista vetoliikettä tossa. Siinä on toi karting centeri, sielläkin on porukkaa. Siinä mun tuleva eksä. Vitsi vitsinä. Siinä olisi vähän leipureita. Eli ladyboyta. Mm.
Ja niissähän ei mitään vikaa ole, siis niin kuin sen puoleen jokainen saa olla. Jokainen saa tehdä ruumiillansa ihan mitä tykkää, mua ei haittaa. Mua ei haittaa. Mä en nyt pitkä ajaa hirveen lujaa, että saadaan vähän näkymää täältä Soipuakalta. Hieromapaikat on tosiaan kaikki auki, parturit on kaikki auki. Ruokaravintolat tietenkin. Kaikki muut paitsi alkoholipaikat. Toivotaan, että sekin asia tässä muuttuu hyvin pian. Siinä on toi Pattaya City Hospitali. Se on meikäläisen niin kuin kotisairaala. Siellä voi käydä maksutta. Tai no kyllähän siitä maksetaan kuukausittaismaksua, mutta sitten taas tuolla sairaalassa ei tarvi näyttää rahaa ollenkaan, paitsi jos ne määrää sulle kanto sitten kättä varten tai. Sitten mulla meni toi, tai meni solisluu poikki, niin silloin ne multa kysymättä tunki semmosen tukisiteen, mikä oli sitten 3 kokoa liian pieni ja mä en pystynyt sitä käyttämään, koska sattui ihan liikaa. Tää on Treetownilla on kyllä ihan elämää. Niin semmosesta ne sitten aina velottaa, mutta lääkkeet ja hoidot ne ei maksa mitään. Mut on se tietysti. Semmonen paikka, Soibuakal. Ja sitten alkaa kuhina, kun täällä siinä oli kans leipuri, joka olisi halunnut kyytiin. Mä nyt jätän noin vielä kyllä asemalle. Kyllä. Mennään tosta kakkoskadun kautta. Tossa on se apteekki tosiaan. Vihreä palaa, nyt pitää mennä. Jaa, siinä on joku viinakauppa.